No niin, paikkaa Peuramaan porkkalakenttä 18. Tiijauspaikka vieressä on edellisessä Finisturi-kipaus neljänneksi ottunut Niklas Virta. On syytä kysyä oikeastaan, mikä Niklas Virta? Pelaat Espoon golfseurassa ja 4. vuotta ammattilaisena. Oliko tuo 4. sija sun uran paras vai löytyykö parempia sijoituksia? No tossa on 2010 oli Lohjalla kanssa. Olin toinen uusinnassa. Hävisin Perttilän Janille. Itse asiassa mä lähdin silloin muistaakseni siihen vikaan kiekkaan 6 lyönnin takalta ja pelasin 6-4 ja sitten mentiin uusintaan. Siinä en enää pystynyt sitten Perttilälle kampoille laittaa, mutta se on oikeastaan ollut se paras sitä FTL. Nähtävästi tuo Lohja sopii mulle. Niin, voidaan sanoa, että sä 4. kautta pelaat FTT ja oot käynyt välillä ulkomaillakin. Tuuri jyrä tietyllä tavalla, mutta ymmärsin, että sulla on tavoitteet vielä korkeammalla, eli päästä, oot menossa Euroopan tuurin karsintoihin. Minkälaista tämä ammattilaiselämä sinällään tällä hetkellä on ja mistä sä haaveilet? No joku voi saada sellaisen kuvan, että tätä pelataan vaan pelkästään golfia, mutta kyllä se on aika paljon kaikkea muuta. Että siihen liittyy fysiikkaa tosi paljon ja sitten myös se, että kun sitä rahaa ei kauhean helposti tuu, niin joutuu itsekin tekemään väliin vähän duunia kaiken näköistä. Mitä teet? No, mä oon onneksi kouluttautunut hierojaksi ja niitä on tehnyt sitten. Ja sitten on golfpisteelle myös yhden jutun tehnyt tuolta Estistä. Että kaiken näköistä, mitä vaan saa tehdä, niin mielelläni teen. Että saan maksettu kisamaksut. No, onko se unelma sitten, uskotko siihen, että susta tulee jossain vaiheessa menestyvä ammattilainen, sellainen, joka tekee pelaamalla rahaa? Ja jos uskot, niin miksi? No, ei kai tätä muuten tekisi. Että kyllä mä nyt siihen uskon ja toivon, että mä pystyn joskus elättää itseni tällä, että kyllä nyt on vakaa uskomus siihen, että nyt tietenkin FTL pelaan sen takia, kun ei ole sitä pätäkkää kauheasti ja koitan vähän säästää ja plus saada vähän rahaa tonne eteen karsintoihin. Että kyllä ainakin viime viikon kisa niin näytti sitä, että kyllä sinne noilla tuoksilla pitäisi pystyä pääsemään. Että. Ja syksyllä Euroopan tuurin karsintoihin? Kyllä. Selvä. Mennään tähän Peuramaan Porkkala-kenttään. Luonnehdittaisi kentästä. Minkälainen tämä kilpapelaajalle? No, tämä on oikeastaan, tässä on, tämä on vähän monipuolinen, että välillä joutuu miettimään, että mihin pistää. Ja sitten tuolla pellolla niin saa vähän mätkiä, minne sattuu. Että tietenkin nyt tälle setupille niin tämä on aika hyvä siinä, että pitää kyllä lyödä väyliä, että saa hyville paikoille. Että raffista ei kauhean hyvin pääse tuonne lipuille tulemaan. Veikkauksesi voittotuloksesta, jos keli on tällainen, ja Niklas Virran tulos? No, voittotulos, veikkaisin, että se on jossain -8, about sama kuin Lohjalla. Ja kyllä mä koitan pistää kampuihin siellä, että kyllä mä uskon, että mä taistelen jälleen siellä voittotuloksesta. Kiitos Niklas, ja oikein hyvää menestystä tämä Porkkalan kisaa tai Peuramaan kilpailuun ja loppukaudellekin. Kiitoksia.